Moi! Tuu mun kanssa tutustumaan Alvan uuteen lämpöpumppulaitokseen. Osana Alvan uusia investointeja Nenäniemeen rakentuu siis uusi lämpöpumppulaitos, joka tuottaa energiaa polttamattomasti ja sen vuoksi vie meidät lähemmäs meidän hiilineutraaliustavoitetta. Tässä ulkoa tämä laitos ja tän on määrä valmistua ensi keväänä ja ensi kesänä Jyväskylä lämpiää jo pelkästään tällä laitoksella tuotetulla lämmöllä. Ja tämä laitos toimii siis niin, että jäteveden puhdistusprosessista otetaan lämpö talteen ja se johdetaan kaukolämpöverkkoon. Tämä on sen verran merkittävä investointi, että tämä laitos tulee vähentämään Alvan hiilidioksidipäästöjä noin 70 000 tonnia vuodessa. Tämä päästömäärä vastaa esimerkiksi bensa-autolla ajamista maapallon ympäri yli 8700 kertaa. Tuolla sisällä kiertelyn jälkeen jäätiin vielä hetkeksi ulos seuraamaan, mitä kaikkea tuolla työmaalla tapahtuu. Ja koska tämän valmistumiseen ei ole edes enää montaa kuukautta, niin tuolla tapahtui todellakin paljon. Tässä onkin sitten jo lähdössä tuolta pois ja kävelin ton ison jäteveden puhdistamon alueen poikki tuonne autolle takaisin ja ajelin sitten toimistolle, jossa odotti loppupäivän hommat ja pari hiirtä. Nyt pitkän päivän jälkeen kotiin. Moikka!